Aina kun haluis ottaa easy, niin friendit soittaa ja kysyy mukaan. Sä et vaan voi sanoa niille ei. Se on pakko mennä. Jao. Ei sitä huomaa kun viikonloppu ohi oi taas rahaa, ruokaa ja koht mä oon kodito. Varmaan samas paskas jamas kyl moni on, jos tekisin mun alter egon kaavaa sovinno. Et mä skarppaisin jäisin vaan himaa, tärkeille asioille antaisin tilaa. Mut kun hauska pito se vie voito, eikä se tarvi ku yhden ainoan soito. Voimis me tänään mennä eikä meinata. Eihän mä nyt tätä jäbää millään voi feidata. Eli se on mentävä niin nopee ku vaan ennätä. Velti vitun eikä todellakaan selvänä. Aina sama kaava, ei tarvi olla Einstein. Se ei jää siihen, et yhden sitä maistais. Damn girl, kyllähän tota laittais. Mä en oo se sekopää, tää on vaan mun lifestyle. Mikä darra, suu kuiva ku Sahara. Meno vast edespäin, eikä jo takana. Mikä darra, ei tää mulla oo tapana. Eilen hymyilytti, nyt ilme on vakava. Mikä darra, tänään pakko taas uusiks. Mieli on virkeä, mut paskana vittu mikä darra. Tää käy ihan duunist, virta ei lopu vaikka niin sitä luulis. Mä oon skarppi niin kuin rallikuski. Messis mun talli ja duuni mä uhki. Töitä, töitä, yli töitä ja öitä. Mä en tullu paukutele turvapöytä. Mulla on heitto istui, nousen heti pilviin. Ihan musta töykät, jos sä tsekkaat mun silmiin. Pupillit on suuret, niillä varmaan näkee hyvin. Mirkut sivupöydässä eikä iristä on lähettyvin. Se on turha hämmä, se vaan länkytää. Vaiken koko viikon loppu sitä nähnykään. Enkä näkään, koska mulla on plehat silmiin. Muuten joutuu lähtee katkolle ku Irvin. Rotamies ja se varmaan huomaa. Sekopääks voit saman tien sanoa suoraan. Mä oon ihan ok se asian suhteen, joten anna mun doka nyt se turpa umpeen. Mikä darra, suu kuiva ku Sahara. Meno vast edespäin, eikä jo takana. Mikä darra, ei tää mulla oo tapana. Eilen hymyilytti, nyt ilme on vakava. Mikä darra, tänään pakko taas uusiks. Mieli on virkeä, mut paskana vittu mikä darra. Tää käy ihan duunist, virta ei lopu vaikka niin sitä luulis. Vaikka olis finaalissessaan nopee päätteen, jokaisen olotila meillä on sopivat lääkkeet. Ei tarvi jäädä pykimään, kyvä säki kantoo ja sit lähetään rykimään. Tää on vahvaa suorittamista. Tää on ankaraa kuosittamista. Semmosta se on, kun elät meitsin kengis. TK, C-crew edelleenkin hengis. Ja me pidetään peliä yllä, vaikka pullot ei oo enää ylähyllyllä. Ajat muuttuu, tää klikki se pysyy. Jos etit ratamestari, tiedät ketä kysyy.